Am I dead? Jep! Mä tapoin Iiteri, samalla kun mä tapoitan vartija. Hei vaan taas kaikille, tervetuloa taas kerran uuden indie-pelikokeilun tarjoamassa Tidal Affair. Tässä on paljon vettä ja laivoja, joten se hirveen mennä suoraan New Game. Sekä takia... Oh, what? Ei tässä kyllä todellakaan ole paljon vettä tai vastaavaa, ei ainakaan nyt heti tässä ole. Mä en nimittäin muistellut ollenkaan mikä tää peli oli. Mä vaan löysin tää mun indie-peli kansiosta ja mä olin vaan silleen, okei, okay, cool. Mä voisin kokeilla tätä. The Perform Melee Attack. Okei, okay. Game. Tähänkö? What? Sneak. Sneaky, sneaky. Sä et nää mua. Metal Gear Solid this bitch! Kato, sä ei nää mitään. Sä oot idiootti. Haha! Se saa oikein kääntää katsetta, se vaan katsoo silleen, katso sitä yhtä kohtaa siinä seinässä, ja sit se on silleen, okei! Ei! Okei! Okay. Okei, okay, sä täysin idiootti. Eli nää on todennäköisesti niinku onkin niinku tämmöset tutorial-sessioidit tässä pelissä, joten training, takedown and mind control. Mind control? Niin tämähän tosissaan on sitä, että tää on tutorial levelit, niin sä opettelet vaan peliä. Mutta en mä muista, että tää onks tämmönen isometrinen action-peli, okei? Okay. Mikä vittu toi mun juttu oli? Mikä toi mun ase on? Onks toi joku niinku... sateenvarjopallo sydämi? What the fuck? Mind control powers. Okei, okay, mä pystyn jollain tavalla whatever. Okei, okay. Space. Cool. Oh, mä en saa mennä ton pointin yli. When the control card dies, Minisha loses one of his... Okei, okay, then space to hold to execute. What? Oh, mä en pitänyt sitä tarpeeksi pitkään sitä. Okei, okay, mun pitää uudestaan kokeilla toi. Okei. Okay. Okei. Okay. En näköjään sitä halunnut tehdä mitään. Push! Ota siitä. Mitä? Mitä sulle? Mä iskin sun seinän takaa. Sitten se... Mitä ihmettä? Miksi se niinku päästään sen irti koko ajan? Fuck! No niin, vihdoin mä sen tein. Okei, okay, what the fuck? Okei, okay, niin mä menetän tosissaan helttiä tosta, kun mä tota teen. Okei, okay, what the fuck? Mä olin vähän seinän puolessa, okei. Okay. Minne sitten? En mä halua mind power. Siis käytäks mä ton mind power niinku tolla mun saakelin ihme vitjan sateenvarjon sydämillä? Mitä ihmettä? Mikä tää peli on? What the fuck is this? Tää vaikuttaa tosi kivälle pelille, by the way. Train eliminate all. Okei, okay, no minäpäs eliminate all. To shoot with a controlled guard. Oh, cool. Okei. Okay. Sä mitään. Mitä? Sun luokse. Yeah. Kuulit sä mitä jos mä juoksen sun päälle? Nope. Okei. Okay. Nope. Okei, okay, moi! Au, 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 au. Au, au, au. Au, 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 okei. Okay. Ei, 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 sori, sori jatka, sori jatka. Recovera, recovera, recovera. Mä vieläkin oikein tajun, että kun mä painan tota, mun pitää pitää niinku pohjassa tuota. I don't get it. Koska jos mä niinku päästän mun spacein irti, niin sit se tosissaan niinkun... se niinkun... vapautuu tosta niinku tosta mind controlista, jota mä niinku nyt en tajua oikein. What the fuck is happening? Eli jos mä niinku näin... Oh, mä en piestä pohjassa, okei, okay, sori, mä oon mun typerä. Yeah, kuulossa! Come on, yeah, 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 ja boosh! Sitten sä kuolet ite, come on, die! Yes. Sitten jos mä painan koko ajan spacea, niin mä recoveraankin paremmin. Yeah! Yeah, here we go, let's go! Häpä, jäpä, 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 jäpä. Joko kaikki on kuollut? Yes, on, nice! Oh, jep! Tämä on tosi kiva, mutta mua vähän... Siinä on ne laivat ja vedet, mitä mä puhuin. Tässä on tarinaakin. What the fuck? Yeah, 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 hirveä ammuminen. Kuka ei osu kehenkään? Okei, okay, osu näköjään. Cool. Wow! Onks tää joku niinku maailma niinku...
niinku joku saa piraatit ja tällaiset valtaa, tai onko tää reflektoiko tää vaan niinku meidän maailmaa yleisesti, että tämmöstä tapahtuu? Joo, jossain kyllä tämmöstä tapahtuu, että ei se niinku, ei oo niinku täysin sanomatonta, että wow, damn! Okei, okay, mikäs? Onko toi meidän laiva? Tai mun laiva? Tai kenenkin laiva? Mitäs toi meidän laiva? Yllättävän kivasti toimii tää tämmönen niinkun grafiikkatyyli. Kuka sä olit? Se on joku meidän kumppani nähtävästi. She really giving these things away? Why not? It could save a lot of people. I guess, but that's not very smart. You mean profitable. You make it sound so awful. Either way, only positive things could come from retrieving these. Yeah, I'm just glad they ain't docked here at the back of the island. What do you say we ruin their day? Okay. Whatever. Intro arrival! Okei, nyt me päästiin tein intro. Meet me at the entrance of Rebel Camp. On my way. En mä tiedä, tässä oikeesti on niinku pitää... Tässä on niinku... ääninäyttelyä tai mitään vastaavaa. Mä oon aika yllättynyt. Allow me to come back to life. Cool. Mä saan itemi. Nice. Sain jonkun skilli-itemin, whatever. Jonkun vastaava. Mutta niinku, joo, mä oon tosi yllättynyt tästä, että tässä niinku on ääninäyttely. Koska yleensä indie-peleissä ei oo ääninäyttely, koska... Ja se... Oh, fuck! Fuck you! Mä otan sun pitää... Näin! How about that shit? Sit mä... Ammun sua. Come on, ja... Headshot! Nice! Then you go bye-bye! Bye-bye! Bleh! Yeah, nice! Mutta niinku, se yleensä sen takia, miksi indie-peleissä ei oo ääninäyttely tai vastaava, on sen takia, että joko A pitää löytää ilmaiseksi joku ääninäyttelemään, tai jollain tavalla niinku... Niinku ääninäyttely kontribuutiota sille, että sä tosissaan niinku... Annat sille joku, tai palkkaat sen tai muuta vastaava, niin sen takia yleensä ääninäyttely ei oo. Mutta joo, tää eikä toi vaikuttanut niinku huonolle ääninäyttelylle, toi on vaikuttanut ihan kivalle ääninäyttelylle, että ei niinku olenkaan huono. Ois voinut olla niitä paljon huonompaa, ja niinku, mistä mä yleensä oon yllättynyt näistä, on niinku, jos ääninäyttely on indie-peleissä, on se, että niinku, se on oikeesti hyvän niinku kuulosta. Push! Au! Okei. Okay. Voit sä kuolla? Kiitos. Mä tapoin sen mun sateenvarilla. Miltäs tuntuu? Sulla oli ase, mulla oli sateenvari. Miltäs tuntuu? Varmaan tosi huono. Okei, mun pitää tuota painaa. Okei. Snipu. Nice. Saanko mä ottaa snipu? Snipu, you will be mine! Okei. What the fuck? Mitä mä teen sulla? Ai se on AK? Mitä ihmiset näyttää snipulle? Okei. You go die. Jai! Hirveä delay on tuossa tappamisessa, niinku painoi tuossa tyyliin niinku mukavat pari sekuntia ennen kuin se niinku rupes tapahtumaan tuo koko systeemi. Okei, eläpäs mind controlla nytte, sinä naikkonen. Elä innostu liikaa. Pressure plate! Yeah! Ja toikin on niinku kiva noin niinku tää grafiikkatyyli, tää on niinku täysin 2D. Mutta tässä niinku on tälleen nää 3D-hahmot ja osa näistä niinku alueen jutuissa on 3D, mutta ne on samalla 2D, joten yllättävän hyvin toimii, pakko niinku myöntää. Pitää antaa aina niinku propsia siitä, mitä niinku osa onnistuu hyvin tekemään. Hyvä. Jaaa! Onneksi ei ole mitään hätää. Miksi tehdä tommonen ansio, josta ihminen voi vaan oikeesti juosta läpi tolleen kevyesti hölkätä? Siinä ei ole mitään järkeä. Mä oon melkein kuollut, by the way. Mä sain toisen revivin. Nice. Onko kutskene? Onko? No! Chapter 1, enter the island. Yeah, me päästiin chapter 1. Nice. Okei, täällä rupeaa tulemaan näköjään enemmän ansoja. Plup! Plup! Yeah! Okei, täällä on oikeesti jumalauta! Oikeesti! Se tiputtuu yli semmosen niinku vitja... Ja mä menetin yhden revive tokenin siitä takia. Cool. Niin tuota... Sä tiput, kun sä tiput vähän niinku pieneen niinku polveen asti olevan veteen. Hyvä! Miten sä elät vittu tässä maailmassa, jos sä niinku kuolet vittu, kun sä tiput veteen? Miten sä osaat uija? Osaat sä uija? Uida, osaat sä uida, pysyt sä pinnalla. Okei, vähän lähe liian myöhään. Se meni vähän liian läheltä. Okei, täällä, Jerry Vavtokeni. Annapa se tänne.
Thank you! Oh. Tyyppi, sä menis innostua, tulla melkein mun päälle. Noniin, käännyhän ympäri, käänny ympäri, kiitos! Okei. Okay. Nope, oh fuck. Okei, okay. Näin, sitten sä siellä. Au. Mä annan sun headshotin. Come on, please! Ai. Tulepas tänne. Pop! Yeah. Nyt sut, ammu sut. Come on. Nice. Come on. Yeah! Okei, se näköjään niinku ihan ampumalla normaalistikin näköjään kerryttää tota... Oh, sorry. Kuole, please. Musta oli vähän hauskaa tuo, kun se rupesi pyörimään. Niin se kerryttää tota headshot-bonusta silloin, kun mä niin kun myös ammun niin kun niitä. Et se ei vaan niin kun kerry siinä vaiheessa, että mä joudun niin kun tähtää sitä pitkään. Okei, mun mukaan mä olisin voinut selvitä sitä aikaisemmastakin jutusta paljon helpommin. Okei, mites me täältä löydetään? Lisää kuolema ja vastaavaa. Se voisi olla, se on todennäköisintä. Miksi random tämmönen niin kun umpikuja? Miksi? Tätsänum. Onneksi et nää mua. Onneksi oot idiootti. Push! Yeah. Nyt sä oot mun. Ja sä kuolet. Kuole. Nice. Tää on kyllä vähän niinku sinällään ymmärrettävä. Tää pitää tosissaan niinku recoverata niinku joka kerta, mutta se niinku käy puurtuvaksi aika nopeesti. Plus mä melkein kuollut, koska mä menetän aina elämää tossa, kun mä otan ton tyypin niinku silleen, otan sen tyypin niinku valtaani. Come on. Au. Toi oli aika odotettavissa, joo, mä. Okei, okay, yritetään uudestaan vähän niinku sneakimmin, ja meillä on nyt full healthit, niin... Mä oon hetken aika tommonen niinku NS-kuolematon tuossa vaiheessa, niinku, että maailma pysähtyy, että mä pystyn niinku vähän niinku juoksemaan karkuun, jos niinku mä oon tiukassa tilanteessa, joka on oikeastaan ihan kiva niinku tommonen idea, poikainen, come on. Et sä, mä sä et voita mua! No! Fuck! Et oo tosissas! Ei mulla kyllä tota pitää, että vaan juokse päälle. Iske sitä! Yes, se kuoli. Onneksi toi jätkä ei kuulu mitään, onneksi sä oot täys kuuro. You are so kuuro. Vaan. Fuck! Pakko ottaa tää haltuun, niin voi Jesus Christ! Nyt mun pitää tää tappaa. Ja mä menetän siitä healthia, joka ei ollenkaan kiva. Ja mun pitää rekoverta. Tää Spacein painaminen! Mun Space ei tykkää tästä. Mun Space sanoo kohta moi! Se ei tykkää tästä. Okei, okay, käänny sä ympäri. Voit sä tehdä jotain? Dude. Voit sä liikkua? Mä varmaan kuolen heti, jos mä menen tohon lähelle. Ihan varmasti, ihan sata varmasti. Okei, okay, here we go! Au. Mä varmaan kuolen, jos mä tapaan sut. Niinku sillä tavalla niinku tapataan sut. Katotaan! Am I dead? Jep! Mä tapoin itteni! Samalla kun mä tapotan vartija! Ei pojat. Mä pääsin tästä jatkamaan! Cool! No toihan oli ihan fiksu. Paitsi mä menetin yhden revive tokenin, mutta... Whatever! Ei se haittaa mitään! Mä pääsen eteenpäin! Vieläkö täällä olisi jotakin, joka haluaa mut hengiltä, koska... moi tyyppi! Mitä sulle kuuluu? Hey, how are things? Everything's okay down here. I guess they know that we're here. Took them long enough. Yeah, no kidding. Mitä me ollaan hakemassa tältä paikasta? Onks täällä jotain tärkeetä siistiä? What? Okei. Okay. No siis tää oli demo, mä tiesin sen kyllä, mutta... Okei. Okay. Ihan mielenkiintoinen pelipakko myöntää, kivoja ideoita ja vastaavia, mutta... Pieniä tommosia vähän ärsykkeen kohtia, mutta muuten niinku suhteellisen täysin toimiva peli, että joo, jos tässä tosissaan tulee niinku täys peli ja niinku he saavat vähän niinku hiottua noita tommosia vähän niinku tärkein, niinku semmosia niinku vähän hiottua tuota mekanismia ja hiottua vähän grafiikoita, niin tässä varmaan tulee tosi hyvä peli ja tottakai äänimaailma pitää saada myöskin kohdalle, mutta tosi kiva tykkäsin. Jos te haluatte itse kokeilla, niin pelilinkki löytyy jälleen kerran tuota alapuolelta, joten kiitoksia taas kun olette mukana ja toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, painaa tykkänappi tuota alapuolelta, arvostaa se todella sen teette, muistakaa pidetä kaverit tuota skellepaa, muistakaa se oikein kauden ja nähdään taas ensi kerralla ja se on... Moi moi!